Kiitos ja hyvää iltapäivää teille kaikille. Toivottavasti se mämmi musee maistui hyvin, se oli ihan hyvä. Joo, on tosi kiva olla tässä täällä tänään teidän kanssa. Ja tämä mun aihe on sellainen, sanotaan niin kuin puolittain täysin outo asia. Eli se liittyy pelastustoimeen ja me tultiin oikeastaan niin kuin tähän mukaan siinä vaiheessa, kun tämä hanke oli jo niin kuin menossa ja dataa oli kerätty ja tietoja, että me yritettiin sitten sen pohjalta sitten lähteä miettimään sitä, että mitä tehdään. Ja taustalla on se, että tämä oikeastaan niin kuin aloite sieltä pelastuslaitokselta ja toimesta tuli ja sellaisen asiaan, että kun enemmän ihmisiä, vanhuksia erityisesti asuu kotona, niin miten on tämä paloturvallisuus ja miten me voidaan tietää, että palon niin kuin sattuessa, niin pystyykö tämä henkilö niin kuin poistumaan sieltä asunnosta? Et se oli niin kuin pelastusviranomaisen kysymys ja huoli, niin siihen oltiin sitten niin kuin miettimässä jo jonkinlaista mittaria sen niin kuin arvioimiseen, ja sitten jossain vaiheessa törmättiin RAI-järjestelmään, ja tässä nyt kollegat, jotka on mulla mukana, istuu ihan tässä Leila Mäkinen Tampereen kotihoidosta Tytti Oksanen ja Pirkanmaan pelastuslaitoksesta ja Markku Suominen sieltä tuli sitten jossain vaiheessa niin kun eteen tämän kotihoidon RAIn järjestelmä ja he rupesivat sitten katsomaan sitä ja totesivat, että hei, tässähän on paljon sellaista niin kuin aineksia, mitä he olivat miettineet, että voisiko tämän pohjalta nyt sitten kehittää tällainen niin kuin luokitus, joka jollain tavalla ennakkoisi sitä, kertoisi siitä niin kuin asiasta ja riskistä tavallaan tässä poistumisturvallisuuden suhteen. No sitten me jouduttiin vähän itse tässä perehtymään niin kuin tähän paloturvallisuuteen näyttää siis siltä, että tämä asia on melkoinen ongelma Suomessa. Ja tässä on hieman näitä syitäkin, että tavalliset syyt, miksi ihmiset ei pääse ajoissa ulos, alkoholi, lääkitys, sairaus, vanhuus. Eli puolet niistä ihmisistä, jotka kuolee palossa, niin on tavallaan ikäihmisiä. Ja 75% on miespuolisia. Ja jos me verrataan hieman sitten tällaista kansainvälistä tilastoa, niin Suomi on todellakin ykkösenä tällaisessa tutkimuksessa, eli 2 kuolemaa per 100 000. Ja esimerkiksi Ruotsi 1,5, USA 1,1 ja Kanada 0,77. Eli tällaisia tutkimuksia on tehty ja tämän pohjalta voisi sitten sanoa myöskin, että tämä aihe on niin kuin aiheellinen ja tärkeä myöskin meillä. No sitten jos miettii tätä paloturvallisuutta ja sitä, että minkälaiset asiat niin kuin liittyvät siihen, niin tietysti on tällaiset ulkoiset asiat ja asumisolosuhteet ja sähkölaitteet ja niin kuin hälyttimet ja sitten myöskin siihen käyttäytymiseen, tupakointi ja tämän kaltaisia tekijöitä, niin se on osa sitä
noista riskitekijöistä. Mutta sitten se toinen puoli, joka liittyy sitten sen ihmisen toimintakykyyn, niin silloin puhutaan sitten enemmän siitä fyysisestä toimintakyvystä, havainnoinnista ja myöskin siitä kognitiivisesta toimintakyvystä. Ja kun me lähdettiin sitten tavallaan niin kuin tekemään tätä ja kehittämään tätä mittaria, niin me fokusoitiin näihin asioihin. Ja aina kun on kyse mittareista, täytyy niin kuin tietää, että minkä pohjalle se on rakennettu, mihin sitä voi käyttää ja miten se on niin kuin rajattu. Että nyt niin kuin rajataan tähän toimintakykyyn. Ja se, mitä Pirkanmaalla Tampereella oli tehty pelastusviranomaisten toimesta, oli se, että siellä oli jo jonkun aikaa tällainen paloturva-asiantuntija oli tehnyt kotikäyntejä ja sen kotikäynnin pohjalta arvioin, että pääseekö, saattaa päästä tai ei pääse asunnosta ajoissa. Eli hän oli arvioinut tämän niin kuin tilanteen siellä niin kuin sen kotikäynnin aikana. Ja siinä nyt sitten se raja on pidetty yleensä siinä 2-3 minuutin niin kuin ajassa pitäisi pystyä poistumaan. Et muuten se on liian myöhäistä. Eli kun hän arvioi tätä tilannetta, niin tämä oli se, niin kuin se kriteeri. Eli tätä me nyt sitten, tämä on meidän niin kuin selitettävä muuttuja tässä mittarissa, että miten henkilö pääsee tai ei pääse ulos palon sattuessa. Ja se on asiantuntijan tekemä arviointi ja se asiantuntija on tässä tänäänkin mukana, eli Markku Suominen, että voitte häneltä sitten kysyä kaikenlaisia vaikeita kysymyksiä. Näin me sovittiin tässä, että kaikki kysymykset Markulle. Ja sitten tuo selittävä muuttuja oli sitten tämä RAI kotihoidon järjestelmä, HC. Ja me tehtiin sitten niin, koska me ei oltu mukana niin kuin suunnittelemassa tätä datan keräystä, että se oli niin kuin jälkikäteen, niin me tehtiin sitten, että me yhdistettiin nämä datat sillä tavalla, että lähin RAI-arviointi käytettiin, yhdistettiin sitten tähän selitettävään muuttujaan. Ja me sitten päätettiin, että me kutsutaan tämä mittarit EVAC, se tulee tästä evakuoinnista. Ja jos katsotaan sitten hieman tätä tutkimusaineistoa, eli 247 arviointia tässä datassa on. Ja jos me katsotaan ensin tätä selitettävää muuttujaa, niin 31 henkilöä oli sellaisia, jotka pääsee ulos siitä asunnosta palon sattuessa. Ja sitten ykkönen niin kuin saattaa, että siinä on vähän niin kuin sellaista kysymysmerkkiä, että on vaikea arvioida tietysti tämä. Ja sitten kakkonen oli sellainen, että ei pääse. Eli niin tässä näette ne niin kuin tavallaan se jakauma näihin kolmeen ryhmään. No sitten tästä asiakasrakenteesta, niin näette tuossa ADLH, keskiarvo 0,44, CPS 1,6, CHESS 1,1 ja DRS 0,87. Ja nämähän on teille tuttuja asioita, ei käydä näitä läpi. Tässä on tämä
tilastoinnille menetelmä, mitä me käytettiin, ja se perustuu tällaisen tilasto-ohjelmaan, R-nimiseen ohjelmaan, ja se on tällainen tavallaan niin kuin puurakennetyyppinen, että siinä niin kuin katsotaan, että miten niin kuin tilastollisesti tulisi lähteä rakentamaan tällaista niin kuin luokitusjärjestelmää. Ja sitten tietysti meillä oli kriteerinä ei ainoastaan tämä tilastollinen kriteeri, vaan myöskin niin kuin kliininen merkitsevyys tai niin kuin käytännöllinen merkitsevyys. Ja tässä projektin aikana niin meillä oli myöskin asiantuntijaryhmä, joka kokoontui 6-7 kertaa ehkä kokonaisuudessaan projektiryhmä kokouksia niin kuin mukaan lukien. Ja se koostui sitten osittain kotihoidon ammattilaisista ja sitten pelastustoimen ammattilaisista. Ja siellä mä sitten me väännettiin jotain sellaista mallia, sitten se käsiteltiin siinä niin kuin tässä laaturyhmässä ja tavallaan käytettiin myöskin, se oli niin kuin osa tätä niin kuin menetelmää. Me haluttiin sellainen, joka olisi nyt mahdollisimman järkevä. Kun me lähdettiin sitten miettimään, että mistä me lähdetään liikkeelle, niin meillä oli kaksi ajatusta, että joko me lähdetään sitä fyysisestä toimintakyvystä tai sitten sitä kognitiivisesta toimintakyvystä. Ja RAISSahan on hyvä se, että kun on näitä erilaisia mittareita, niin me haluttiin sitten niin kuin hyödyntää niitä mahdollisimman hyvin. Ja niin me tultiin sitten siihen tulokseen, että oli parempi ikään kuin lähtee sitä kognitiivisesta toimintakyvystä. Se niin kuin ikään kuin toimi paremmin myöskin tilastollisesti siinä mallissa. Ja nyt CPS-mittari on teille ihan tuttua juttua, niin tiedätte sen hyvin. Eli siinä skaala on 0-6, ei kognitiivista häiriötä, ja sitten tuohon 6, joka on erittäin vaikea heikkeneminen. Tästä me saatiin tällainen pohja tälle koko evakluokitukselle, eli tässä on ensinnäkin 3 sellaista pääryhmää, joka perustuu CPS-mittariin. Eli ensimmäinen, jos CPS on 0 tai 1. Ja sitten toinen ryhmä, jos CPS on 2. Ja sitten se kolmas, jos se on 3 tai enemmän. Ja sitten oikeastaan, tai voi sanoa näin, että tietysti aina kun tekee tällaisia tilastollisia tavallaan niin kuin tilastollinen mallintamista, niin tietysti aina se N-luku on niin kuin, se rajoittaa myöskin sitä tavallaan sen luokituksen niin kuin kehittämistä, koska samalla kun tietysti halutaan, että mahdollisimman niin kuin hyviä tällaisia luokituskriteerejä, niin sitten kun niin katsotaan niitä eri luokkia, niin halutaan myöskin tietty määrä asiakkaita niihin luokkiin, että se olisi mahdollisimman niin sanottu robusti se luokitus. Ja nyt tässähän tietysti ei ollut kovin suuri tämä data, että 247 havaintoa, ja siitä niin kuin saatiin sitten tällaiset niin kuin, ja muita jakokriteerejä sen CPS:n jälkeen. Ja tämä liikkuminen kodin ulkopuolella oli sellainen muuttuja, joka tuli nimenkään kaikissa meidän malleissa hyvin vahvasti esille. Ja niin silloin voisi ajatella, ja meidän ajatuksella oli se, että tämä on sellainen niin kuin hyvä proksi niin kuin siihen, että kuinka nopeasti ihminen ylipäätänsä liikkuu. Että jos pystyy liikkumaan kodin ulkopuolella, niin se tarkoittaa, että se fyysinen toimintakyky täytyy olla aika hyvä, eikö näin? Jos itsenäisesti esimerkiksi liikkuu kodin ulkopuolella. Eli meillä oli vain nämä RAI-muuttujat, meillä oli mitään muuta nyt sitten
voi olla, että olisi parempiakin muuttuja selittää niin kuin näitä asioita, mutta nyt niin kuin, tämä on työstetty ainoastaan niin kuin RAI kotihoidon pohjalta. Eli se oli yksi asia. Sitten liikkumismuodot ja apuvälineet sisätiloissa oli toinen. Eli käyttääkö jotakin niin kuin liikkumisapuvälineitä tai ei. Et käyttääkö keppiä tai rollaattoria, niin aika sillain niin kuin, voi sanoa niin kuin järkevä muuttuja. Ja sitten se kolmas oli portaissa kulkeminen, mikä myöskin niin kuin osoittaa sitä fyysistä toimintakykyä. Eli nyt jos te ajattelette, että siinä oli ensimmäinen se kogniitio, josta lähdetään liikkeelle, niin nämä muut muuttujat kuvaavat sitä fyysistä toimintakykyä. Eli nämä oli yksinkertaisuudessaan nämä jakokriteerit, ja sitten siitä tuli tällainen luokitus, jossa on 8 ryhmää. Ja tässä ensimmäisessä, tai ensimmäinen ryhmä, jos me käydään hieman läpi, niin siinä CPS alle 2, eli 0 tai 1. Ja sitten se toinen jakokriteeri oli nimenomaan tämä liikkuminen kodin ulkopuolella. Ja jos tämä henkilö oli täysin itsenäinen, niin sitten luokitellaan tähän ensimmäiseen ryhmään. Jos se arvo on 1 tai enemmän, eli tarvitsee ohjausta tai valmisteluapua ja kaikki nämä muut, niin sitten hän päätyy tähän ryhmään. Eli kognitiivisesti aika hyvässä kunnossa, ja sitten tämä liikkuminen sen tämän muuttujan pohjalta. Ja toinen ääripää, jos mennään tähän, niin jos CPS on yli 2 eli 3 tai enemmän, mikä tarkoittaa, että se on niin kuin merkittävästi jo huonontunut kognitiivinen toimintakyky, niin siinä sitten käytettiin tässä portaissa kulkeminen. Eli jos henkilö pystyy kulkemaan joko yksin tai avustettuna, niin sitten luokiteltuun hän meni tähän ryhmään. Jos ei, niin sitten tähän viimeiseen ryhmään. Ja sitten tässä välissä on sitten tämä niin kuin välimuoto CPS ja kakkonen, ja se on sitten hieman niin kuin monimutkaisempi, mutta te voitte sitten vaikka kotona ihmetellä nämä kriteerit tässä. Ja no, mitä sitten tämä tarkoittaa ja mitä nämä prosentit tarkoittaa? No ne prosentit tässä tarkoittaa sitä, että se todennäköisyys, että hän ei pääse ulos. Et tässä se on 86 se niin kuin riski, että tämä henkilö ei palon sattuessa pääse ulos. Ja sitten tämä alhaisen ryhmä on, se prosentti on ainoastaan 5%. Eli tästä sitten kehitettiin sitten tällainen vähän tällaiset niin kuin liikennevalosysteemi. Eli nämä 2 ryhmää on niin kuin ne korkean riskin ryhmät, ja sitten tässä on tällainen medium, ja tässä on pienempi niin kuin riski. Ja jos verrataan vaikkapa tätä ryhmää G8 ja siihen ensimmäisen, niin tässä on niin kuin 16-kertainen ero niiden välillä. Ja tällä tavalla yritettiin myöskin niin kuin jotenkin nyt sitten kehittää sellaista niin kuin työvälinettä, joka olisi niin kuin jotenkin järkevää sitten ensisijaisesti paloviranomaisille. Eli koska tämän niin kuin lainsäädön mukana niin heillä on tietty vastuu, ja myöskin kotihoidolla on tietty vastuu myöskin ilmoittaa niistä
niistä vaaroista. Eli niin tämän avulla sitten saataisiin niin kuin tällainen jonkinlainen parempi työväline, jossa voidaan lähteä sitten niin kuin, tekemään niitä kotikäyntejä, arvioimaan niitä niin kuin, tilanteita ja mihin, millä tavalla niihin pitäisi puuttua. Me katsottiin myöskin niin kuin tässä niin kuin ajassa myöskin, että kuinka stabiileja nämä ikään kuin riskiryhmät ovat, ja tässä on hieman pidemmästä aikajaksosta, kun tämä mittari oli valmis, niin ajettiin sillä Tampereen kotihoidon aineistolla. No, tämä oli sellainen niin kuin ensimmäinen yritys kehittää tällaista mittaria, ja tietysti tässä on paljon asioita, mitä nyt sitten niin kuin tulee miettiä, mutta jos mennään niin kuin asia kerrallaan, niin se käyttö tietysti on se tärkein, eikö näin? Mittareita on pimein, mutta mihin niitä pitäisi käyttää? Et pitää aina olla joku sellainen todella sellainen niin kuin käytännön hyöty. Et muutenhan me ei kehitetäisi mittareita. Ja yksi tällainen on niin kuin kompensaatioiden kohdentaminen, apuväline. Nyt siis on olemassa erilaisia sammutusjärjestelmiä, tällaisia, mitä nyt sitten myöskin Suomessa on kehitetty, jotka ovat enemmän tällaisia mobiilityyppisiä, että voi niin kuin laittaa yhteen pienen asuntoon ja se riittää niin kuin sammuttaa sitä asuntoa. Että tämä oli toinen osa tätä hanketta, että siinä oli mukana myöskin tällaisia asioita, että pilotoitiin hieman tämän tyyppisiä niin kuin asennuksia, miltä ne näyttäisi näin. Ja tietysti tämä on iso, niin kuin sanotaan, poliittinenkin kysymys, että viranomainen nyt sitten niin kuin sanotaan, että niin kuin lähtisi tälle tielle, että asioille pitää tehdä jotain, niin kaikki nämä esimerkiksi palvelutalothan on sprinklattu. Ja sen jälkeen, kun ne on sprinklattu, niin tilastojen mukaan ei ole juuri mitään palokuolemia. No mitä sitten, kun me satsataan kotihoitoon? Yhä enemmän. Tässä tuli Harjetinkin puheenvuorossa. Niin silloin tulee se kysymys, että onko se vaan sen, nythän se on sen henkilön omalla vastuulla. Pitääkö se olla? Jos yhä vaikeampia ikään kuin asiakkaita hoidetaan siellä kotona. Niin nämä on juuri niitä, tietysti niitä vaikeita kysymyksiä. Jos lähdetään niin kuin laajentamaan tätä kompensaatioasiaa, niin silloin se puhutaan taas rahasta. Voi olla hyvin kallis asia, tietysti. Elikkä, ja sitten tietysti on näitä ennaltaehkäiseviä toimenpiteitä, jos ajattelee ihan vaan näin niin kuin hoitotyön kannalta. Niin voidaanko tehdä jotain sellaisia toimenpiteitä, että voidaan ikään kuin parantaa sitä fyysistä toimintakykyä? Puhuttiin liikunnasta, puhuttiin siitä, että onko se, niin kuin, panostetaanko tarpeeksi siihen fyysisen toimintakyvyn, fyysisen kunnon niin kuin kohentamiseen. Et silloin ollaan niin kuin, tavallaan enemmän tässä ennaltaehkäisevässä kysymyksessä. No niin, sitten se mittarin kehittäminen. Meillä on niin kuin nyt suunnitteilla, että me haetaan myöskin rahaa niin kuin jatkokehittelyyn, että palosuojelurahasto rahoitti tämän ensimmäisen hankkeen, ja nyt myöskin uutta dataa ollaan kehittämässä ja pystytään vähän katsomaan sitä reliabiliteettia, että koska tässä on ollut vain nyt yksi asiantuntija, joka sen tehnyt, niin nyt tässä on menossa myöskin sellaista, että tässä on toinen henkilö keräämässä niitä samoja tietoja. Ja tietysti näitä tilastollisia muita menetelmiä voidaan miettiä, että mitä tässä
mikään niin kuin käyttäytymisteoria, niin kuin, että jos vaikkapa sattuu tällainen palo, niin mitä henkilö tekee? Jos on kissa, niin meneekö sä ensin niin kuin, niin kuin etsimään sitä? Ja on niin kuin hyvin paljon tällaisia asioita. Ja tietysti sitten se, että ehkä jos me suunniteltaisiin tätä tällaista hanketta alusta, niin me tehtäisiin muita asioita, niin kuin mitattaisiin muita asioita kuin, niin kuin railla. Että on paljon sellaisia mielenkiintoisia mittareita, niin kuin tuolilta tämä time up and go esimerkiksi toimintatestit ja nämä. Elikkä tällä tavalla ollaan niin kuin etenemässä tässä ja tämä on niin kuin, voisiko sanoa niin kuin prototyyppivaiheessa ja niin tässä jatkohankkeessa, jos me päästään siihen, on tarkoitus sitten lähteä katsomaan ihan sitä prosessia käytännössä, että lähdetään soveltamaan ja katsomaan, että millä tavalla tällainen mittari voisi palvella siinä kotihoidon ja paloviranomaisen yhteistyössä. Et se on yksi tällainen konkreettinen asia. Ja nyt katson, että tuossa mun aikani on kohta loppunut, niin mä uskon, että mä lopetan tähän, ja jos on kysymyksiä, niin voi niitä ottaa. Kiitoksia. No niin, arvoisat kuulijat, haastakaapa Magnusta tai Markku Suomista tai muita paloturvallisuudesta kiinnostuneita kommenteilla ja kysymyksillä. Lahna Lampilahtinen Vantaalta. Tämä on tosi tärkeä, että pystytään käyttämään tätä RAI-mittaria myös tähän, mutta sanoisin tärkeimpänä asiana kotihoidossa se, että jokaisella on toimiva palohälytin. Ja karmeisimpana esimerkkinä se, että Keski-Uusimaan lehdestä tuossa luin, että eräs mummo oli tilannut sähkömiehen vaihtaa batteria siihen palovarottimeen, niin 170 euroa maksoi. Että toivottavasti me jalkaudutaan myös tämmöisiin tämmöistä asiaa tekemään näille ikäihmisille. Voin vaan kommentoida sen verran, että nyt kun tätä mittaria, tätä niin kuin arvioitiin tätä poistumismahdollisuutta, niin siinähän niin kuin lähtökohtaisesti lähdettiin siitä, että hälytin on kunnossa. Mutta se niin kuin se vaan niin kun tarkoittaa sitä, että täytyy tietysti molempia asioita katsoa. Mutta vaikka se olisi kunnossa, niin pääseekö se henkilö sitä pois? Kiitos. Taitaa olla niin, että jatkamme sitten seuraavan aiheen pariin.